And then... Vittujen vittu!
Das nütze. Mir lasst kikir zu bagaten. I wa helvete bagile wa he. Jumma lausta. Ta eba tälleleist gileiva. Thank you.
Ei, saatana! Vitu mulkku! Haista poika ite! Ei, saatana! Voi saatana! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Perkele! Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? Mene säkin kotiis. Haista vittu! Voi vittu! Vitun dorka! Kuulepa, nyt te ois oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkooni. Ei muuta kuin käyt puottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Saatana!